reissu alkamassa. Tässä ollaan vähän jännän äärellä. Odottelee just kyytiä tonne Didnojoelle. Ja mä oon tässä luontokeskuksen parkkipaikalla. Siinä on auto. Niin siihen mä sitten käppäilen takas. Mutta lisää tunnelmia. Nyt on saanut kyydin tänne Norjan puolelle, joku 7 kilometriä Norjan puolelle Didnojoelle, mistä mä lähden nyt sitten kohden altireitti, eli tonne ylös. Aivan mahtavat maisemat täällä. Tästä seikkailu alkaa varsinaisesti. Ensimmäiset metrit otettu tuolta tieltä ja lähi. Johonkin tonne matka. Tää on jotenkin jännä fiilis. Tätä on odottanut kuitenkin kauan. Sit kun tää on totta. Eikä yhtään tiedä mitä edessä on. Niin semmoista odottavat ja kihelmeivät fiilikset. Keli kun pysyisi tämmöisenä, niin olisi paljon loistava. Mut kyllä varmaan sitä vettäkin jossain kohtaa tulee. Nyt ollaan vielä aika alkumetreillä. Lunta näkyy vielä tuolla tuntureen päällä viime talvisi. Keskellä kuvaa tommonen läntti. Eka töppyrän nousu vasta menossa ja nyt saa jo vähentää vaatetta. Taas ensin vaikka hanskat pois. Katsotaan mitä seuraavaksi. Se on tää huono kunta. Kuuli huhua, että täällä Didnojoella on voimalaitos. Onhan täällä. Käydään kurkkaa sen verran, minkäs näköinen härveli se on. Joo. Kyllä. No nyt on aika täyttää vesipuulla. On tullut tuolta pari kilsaa tätä Didnojokea seurata, niin täytyy vähän näyttää. On kyllä hieno. Hienon näköinen joki. Ja tonne matka jatkuu. Näköjään tunnin kerkesin mennä ilman kuorivaatteita. Sen verran kosteata sumua tulee tuolta. Et huomasin, että paras laittaa. Ei viitsi heti alkumatkasta kastella vehkeitä. Mulla on yleensä kotateltta ja kamiina mukana, mutta tälle reissulle en ottanut karveli, että täällä on vähän vähemmän kamiinalle ruokaa. Siinä on hieno pikku putous. Pari tuntia mä olen tullut. Tonne suuntaan menossa ja tulin tuolta Solan kohdalta. Siellä näkyykin niitä lumihuippuja pikkasen. Tuolla siintää. Ja tuolla näkyy. Tai joo. Hienon näköistä. Ai että on hienolla täällä. Se on sitten puron ylitys. Katsotaan meneekö kengät jalassa kuin känskää. Onneksi mulla on tää karahta. Tässä on heti ensimmäinen mielenkiintoinen. Nää välillä tosi liukkaita.
Ja heiluvia niin kuin tämä. Oho. Noin. Huhhuh. Siinähän meinasi olla heti vähän tilannetta. Heilahti takajalalta se yksi kivi. Oho. Onpa heiluvia. Näin. Matka jatkuu. Tossa on heti seuraava, näyttää pienemmältä. Noin, nyt on saatu ne purot ylitetty ja on suunnilleen nyt tämän Norjan puolen matkan puoliväli. Ajattelin tässä nyt vähän sapuskoida. Viimeksi 8 aikaa söin tuolla siellä Kilpisjärven retkeilykeskuksessa. Hyvä aamupala olikin ja siitä on jo aika monta tuntia. Mä oon tullut joku 5,5–6 kilsaa. Voin näyttää tuosta kartasta vähän. Noniin. Elikkä taksi jätti mut tuohon. Titjojokea pitkin. Tai sitä viertä tulin tuosta noin. Tuosta noin. Tuolta. Tuossa missä on toi kartassa polku, siitä ei päässyt yli, vaan mä joudun joku 300 metriä tulee tänne, niin tossa mä olen. Ja sitten täältä matka jatkuu tämän välipalan jälkeen tuolta noin ja tuossa on Suomen raja ja jos tonne Lussujärven tuvalle pääsis, niin mä olisin tyytyväinen. No niin, tänään on tomaatti, basilika, lämmin kuppi. Taisi olla tommonen välipalakeitto. Luonnollisesti kahvia. Noin. Ja sitten täällä on oikein voileipä voilla, juustolla ja metwurstilla ja jälkiruoksi tämmönen salamisnäksi. Plus jälkiruoksi muutama pala suklaata. Eiköhän noista taas saa voimia sitten loppupäivän vaellusta varten. Ei kun syömään. Lämmintä. Piti ottaa ja täältä kuoritakialta teepaita pois, nyt on pelkkä verkkopaita alla. Ja sitten mulla oli vaellushousut näiden kuorihousujen alla. Ne on pois, sielläkin on vaan verkkohousut. Nyt on parempi. Tää on ollut aika kipuumista tänään. Ja taas kivutaan. Tää sauva on ollut tosi hyvä, kun on ollut noita kivikkoja ja purojen ylityksiä. Niin kuin tässäkin saa kädelläkin annettua vauhtia. Mut komeita maisemat. Sieltä ilmestyy odotettu Tihnojärvi näkyviin. Hieno. Suorastaan kutsuu kalastamaan. Puuttuu ainoastaan luvat ja välineet matkasta. Onpa hieno.
määränpää näkyy. Me ollaan suunnilleen tossa ton kompassin kärjen kohdalla. Mä näytän kohta, niin näkyy Lossujärvi tuolla. Ja sitten siellä on toi autiotupa, minne mä oon menossa. Ja valtakunnan raja. Niin samat tästä. Niin. Ja siinähän näkyy tommonen jyrkänne siinä autiotuvan takana. Nyt on kaukana siintävä. Saiskohan tällä näytettyä? Tuolla. Missä on tuo kulma, niin siellä näkyy Lossujärvi. Ihan pieni valkoinen piste näkyy se autiotupa. Ja sinne järveessä näkyy tuo valtakunnan raja. Sitä kohden. Tää loppumatka menee veden ja suklaan voimin. Vaivaset joku 3 kilsaa, tää vähän reilut. On se. Norjalaisilla on aika prameen näköinen luassuhutta. Ilmeisesti joku autiotupa vai varaustupa, en tiedä. Tuolta tulin, aika louhikko oli. Ja sitten tuolla näkyy, kun näkyy keltaista, niin valtakunnan rajapyykki. Sitä kohden. No niin, katsotaan lähempää. Norjan puolella lukee tommosia. 1764 numero 301. Alkaa olla aika tsippiolo. Huomaa siitä hyvin, kun tauot tihenee. Mä olin siellä rajapyykillä ja toisi on noin lähellä mökki tuolla. Mutta jos kuitenkin istahtaisi hetkessä. Mä oon kuitenkin ajossa siellä. Eipä tässä kiire. Katsotaan miltä se näyttää. Ei täällä ole ainakaan ketään kotona. Jaha. Pöytä, kamiina. 4 makuupaikat. Joo. Nyt on kyllä sen verran väsy olo, että en laita telttaa, vaan jää tänne. Katsotaan nämä ennen tulen tekoa. Noniin. Nykyään ei pääse sitä tekemään klapia. Ja kierrätyspiste. No jopas. Tätä mä en nyt kyllä ihan ymmärrä, mutta ei kai mun tarvii. Kyllä mä oon jaksanut tähän asti. Aina omat jätteeni kantaa täältä poiskin, kun tännekin on jaksanut. Mutta joo, tämmöistä on tää nykyaika. Näin. Aika kiva fiilis. Lupasin vähän koostetta tästä päivästä, niin minäpä kerron samalla kun tässä syön ja kehun mitä ruokaa mulla on. Eli kuivattua jauhelihaa sipulia ja sinne sitten pippurikastiketta sekaan ja mumman muusia. Semmoista mössöä. Ja sitä on paljon. Mut joo, laitoin oikein muistiin. Eli matkahan kesti kello 9-16, eli 16 olin täällä, eli 7 tuntia. Matkaa kertyi 14 kilometriä. Vauhtihan mulla oli ihan onneton. Ja katoin, niin kellosta, tää ei ollut koko aikaa päällä, mutta siihen asti oli tullut nousuun 484 metriä ja laskuun 127 metriä. Eli tuo oli aika nousuvoittoinen, niin kuin se tuntuikin siltä. Ja sitten mulla oli matkustuspäivä, tai edellinen vuorokausi oli matkustusta
Eli 17 tuntia autoilua. Ja siinä välissä nuo kesän nukuttu, niin mä olin aivan tattis joku lähin päivän koitokseen. Omat akut oli kyllä aika vähissä. Kyllä se tästä. Tämä eka päivä on aina se haastavin. Reppu on painavimmallaan ja on vielä tottunut taas tommoseen touhuun. Ja muutenkin. Ja sitten on toi matkustus aina. Joo, eli tästä sitten huomenna kanjoniipit kiitää ja siinä meillä on kalottireitille sitten liittyä. En tiedä missä kohtaa yövyn huomenna, sitten kun siltä tuntuu. Mutta siitä sitten tarkemmin. Toinen päivä alkaa ja nyt lähden tonne itään kohden kanjonia pitkin kohden kalottireittiä. Eli tuonne johonkin. Ja katsotaan kuinka pitkälle huvittaa jaksaa tänään mennä. Semmonen. Välillä on vähän hitaampaa maastoa. Tuolta mä tulin. Ja tonne mä oon menossa. Taas pikkasta louhikkoa. Eiköhän tästä selvitä. Joo, pieni tauko paikalla. En ala mitään keittelee, mutta jotain pientä naposteltavaa ja repun kevennystä. 3 kilsaa on tullut ja aikamoista louhikkoa tuolla ollut välillä. Sai kyllä joka askeleen tarkkaan miettiä, silti joku kivi keikahti välillä alta. Hyvin siitä pääsi. Joo, ja nyt tämä matka jatkuu tuonne suuntaan ja toi sola kääntyy tonne oikealle, niin sinne mä sitten lähdin. Jo aikamoinen, mutta jonkunmoinen myötätuuli. Huomaa heti kun pysähtyy. Ei sitä tuossa kävellessä huomaa. Antaa vaan lisävauhtia. Näkee mulla tulee aika paljon näitä taukoilukuvia. Mutta joo, seuraavalle tuvalle joku 3 kilsaa matkaa. Joku Ursustupa tai joku semmonen. Mutta täytyy sanoa, että ei jaksa olla ihailematta näitä maisemia. Mäpäs näytän. Eli tuolta mä tulin. Kattokaa mitä jyrkänteitä. Siis vau. Aivan upeita. Aina kun luulee, että nyt mä oon nähnyt tosi hienon paikan, niin seuraavan mutkan takana on vielä hieno. Eli hei vaan. Mihinkäs te ootte menossa? Onko sieltä lisää? Ei näy olevan. No niin, hyvää matkaa. Tää on mun lounaspaikka. Tuossa tuli just 2 kaveria poispäin sieltä kalottireitiltä. Kyselin, että onko siellä paljon porukkaa, sanotaan. Enemmän oli poispäin tulossa. Joo, että olisiko nyt syyskuun 18. päivä ehkä. Niin
alkaa tietysti kelit ole semmoista, että lunta voi tulla koska vaan. Tämähän onkin siis hotelli. Täytyy sanoa, että eka huone ei ole kyllä kovin houkuttelevan näköinen. En tiedä missä käytössä tää mahtaa olla. Sitten peräkammari. No joo. Täällähän voi vaikka lounaan syödä. Kamiina on tuolla jossain kivien keskellä. Ja täällä on joku ottanut vähän näkäräisiäkin. Näyttää kovasti tyhjältä. Näin. Tässä on mun taukopaikka. Vaihteeksi tämmöstä kulkureittiä. Katsotaan jäikö jo tohon majoitukseen teltalle vai jatkanko vielä. Täytyy vähän katsella minkä näköistä maastoa olisi edessä. Reppu on tuolla poliisien majan luona. Toi ruskea taimainen. Ja mun täytyy päästä tästä yli. Ja tulin tiedustelemaan aamuun varten reittiä. Tuolla on tommosta. Sitten mietin samalla, että tulisinko tänään yli. Mutta tuolla olisi kyllä houkuttelevan näköinen katos, jos alkaa vaikka 100 yöllä. Siellä olisi mukava kuivatella vaatteita. Katsotaan, pääsetään takaisin. Mistähän kohtaan mä tulin? Se oli varmaan täältä. Ei tullut vaellussauvaakaan mukaan, että ei se kyllä ollut tääkin paikka. No voi hyvänä aika. No. Se on taja jäädä tonne yöksi. Siinä oli hyvä tasainen paikka tuon tuvan takana ja tuulensuojainen. Ja aamulla sitten virkeä mieli ja kropan ja tuoreen kropan kanssa niin varmasti löytyy ylityspaikka. Jos ei kenkien kanssa, niin sitten ilman kenkiä. Nämä 2 ekaa oli tämmöinen helppoja, mutta tää on niin 3 osaa jaettu. Niin tavallaan, että se on 2 saarta välissä, niin se viimeinen on semmoinen, mistä ei yhtäkkiä löytynyt ihan semmoista, että kenkineen pääsee. Mutta katsotaan, hieno paikka. Siitä löytyi semmoinen aika tasainen paikka teltalle. Ja kun maja on tyhjä, niin rohkenin siihen laittaa. Totesin vaan, että on aika haastava teltta koota silleen, kun tulee oikein kunnon tuulenpuuski. Kyllä se siihen meni lopulta. Isännän piiri, ei vaan vaellussa vastaan moneksi. Koostetta vähän tästä toista vaelluspäivästä. Eli lähdin Lossujärveltä, oliko 8.40 ja saavuin hyvissä ajoin tänne Pitsuskosken viereen poliisien majan luo, mihinkä mä päätin nyt sitten laittaa teltan pystyyn. Olisin mä ehkä kilsan muutama jaksanut vielä mennä, mutta katselin vähän kartasta, että ei ole välttämättä hyviä telttailupaikkoja. Tässä oli aivan loistava. Jo matkaa kertyi 12 kilsaa ja meniköhän siellä joku 6,5 tuntia. Taas semmoista. Juu, hieno paikka. Ihan pilvetön taivas, aurinko laskee just tonne, mistä tulin tunturin taa. Täytyy käydä katsoa, saisiko kivoja auringonlaskukuvia. Joo, kiva päästä telttaan nukkumaan. Tuossa ruokailin vielä. Joo, sen verran vielä, että matkalla 2 poroa tuli vastaan. Varmaan samaa polkua kuin minäkin. Oltiin aika lähekkäin siinä, ne vaan ihmetteli ja mä niille juttelin. Eipä ne ollut moksikseenkaan. Ja 2 kulkijaa. Siis siinä on se Ursus Hotel. Semmoinen vanha kalastajan tekemä kalamaja. Siinä oli lounaalla. Niin ne oli just lähtenyt sieltä. Tuli mua vastaan. Ja niillä oli päinvastainen matka kuin mulla. Ja huomenna sitten
Elikkäs me ollaan nytten tuossa. Niin mun täytyy kahlata ton Pitsuskosken yli. Tämä tänään vähän tiedustelin. Ja sitten mä liitynkin tuon kalottireitille. Ja tästä on joku, olisiko 6 kilsaa Pitsusjärven Tuvalle. Siellä ehkä sitten lounasta. Ja tuossa lukee, että haltille Pitsusjärvi halti 6,2 kilometriä. Katsotaan, jaksaisinko huomenna käydä vielä haltilla. Tai sitten majoitun yöksi johonkin lähimaastoon ja sitten seuraavan päivänä huiputan siellä ja sitten lähden pikaseen kotiin päin. Mutta tässä on tää majoitus, reppu siinä ja makuupussi alusta. Tonne saa tavaraa. Se on sukkia tällä hetkellä. Ja tonne saa, tää on 2 hengen teltta, mutta tää on juuri oivallinen 1 hengelle. Tässä on sitten ovi molemmin puolin ja tommonen pieni alkovi siinä. Mä oon jopa joskus sadekelillä siinä kaasukeittimellä keitellyt sapuskaa, mikä nyt ei ole kauhean suotavaa tietty. Mut näin, tämmösiä. Palailemme huomenna asiaan. Huomenta. Kello on 7 ja menin ulos tuolta. Just tyhjentelin koko teltan tonne. Tää on aivan märkä. Onneksi vaan ulkopuolelta. Yöllä oli pakkasella. Mulla oli mittari tuolla teltassa tosi nopeasti. Sain teltan pystyyn, otti 13, niin heti kun aurinko alkoi laskea, niin tosi nopeasti laski. Ensin mulla oli liikaa vaatetta päällä, sitten suuri yö oli melkein pelkät noin verkkoalusasu ja villasukat. Nyt on voittaa fiilis. Pääsin tän kosken yli. Tuolta mä kiemurtelin. Tuo mikä näkyy tuo pikku saari, niin sen hetkinen vasemmalta juu tuolta jostain. Sieltä oli vielä melkein toinen mokoma mitä tähän. Ja pääsin kenkineen kastumatta. Ja kyllä tuli kuuma, oli unohtanut tämän fleece-paidan tuohon takin alle. Huhhuh. Nyt on lämmin. Tuolla muuten näkyy hiukan se, mistä mä lähdin kattoa. Kyllähän tähän meni 26 minuuttia tosta. Ei paha. Huhhuh. Pieni vilvottelu. Sitten matka jatkuu tuota koskea. Sen uoma menee tuolla. Sitä seuraten niin siellä näkyykin polku. Se menee tonne töppyrä päälle. Niin siellä se yhtyy siihen kalottireittiin. Katsotaan onko siellä kuin ruuhkaa. Tosiaan tähän mennessä on nähnyt, tässä on 2 ihmistä ja 2 poroa ja pikkulintuja. Siinä on saldo. Ollut mukava rauhallista. Kolme kulkijaa tuli tossa vastaan. Sanoi, että tuvat on ihan tyhjinä ja ei ole porukkaa. On se suurin sesonki mennyt ohi. Tää on tämmöstä vuodenaikaa. Siellä voi olla vaikka lunta. Ai että mä tykkään, jos ei olisi kauheata väkeä siellä. Näin. Eli Pitsusjärvi on tossa joku sen kilometrin päässä. Niin siinä Tuvalla menisin lounastaan. Saavuin tuolta Pitsusjärvelle ja tuolla suoraan edessä rannalla kaukana näkyy Pitsusjärven tupa ja sinne mä oon menossa lounaalle. Sinne on 2 kilsaa. Katsotaan, tuossa on korppi eessä, kuin lähelle se päästään meitä. On se aika iso lintu, vähän läheltä kun näkee. Viuhina kuuluu siivistä vaan. No sinne se meni. Pitsusjärven autiotupa. Komeen näköinen hirsimökki. Siellä lukee Metsähallitus Pitsusjärvi.
Siinä on varaustupa, autiotupa. Kyllä täällä kelpaisi yöpyä, mutta ei nyt osu oikein aikataulu silleen. Kurkataan sisällä. Eli tää autiotuvan puoli. Auton naavialle ruokakettua. Oho, no onpa hulppea. Siinä on eessä pikkuhalti. Ollaan 800 metrin korkeudessa tulossa. Näkyy jo noita lumilänttejä. Ja sen takana näkyy sitten halti, varsinainen. Sehän on sitten reilu puoli kilometriä meitä korkeammalla vielä tästä kohtaa. Tässä ollaan lähellä 3. päivän loppuetappia. Tai loppuetappi menossa. Nimittäin käännän tuonne päin. Niin siellä näkyy halti autiotupa. Ja sen takana on halti. Sinne on joku 1,5, alle 2 kilsaa. Siinä on pikkuhalti. Ja tuoltahan mä tulin. Jalat on vähän sen olosta, kun joku olisi näyttänyt niihin en näkyykö tosta. Ja tää on lyijypainoi. Mä oon tullut tänään 12 kilsaa ja korkeus on 915 metriä merenpinnasta. Että aika tsippi olla. Jossain vaiheessa mietin, että jätänkö teltan tohon mökille ja käväsen tossa haltin huipulla tänään. Ei taida olla menijäksi. Tossa nukun yön ja aamusta sitten käyn huiputtamassa. Jos keli on semmonen, että sinne pystyy menemään. Jotenkin hassua keskellä erämaata tämmönen opastekyltti poluhaarassa. Haltin polku lähtee tonne ja tonne menee noille haltin autiotuville. Sinne mä menen tänään. Ei oo paukkuja käy haltilla tänään. Huomenna jatkuu siellä sillä ohjelmalla. Mutta ihan hyvä tommonen opastekyltti. Täällä on monenmoista kulkijaa. Nyt ollaan melkein maalissa. Viimeiset 2 kilsaa suunnilleen ollut pelkkää louhikkokävelyt. Aikamoista. Saa kyllä keskittyä kaskeleeseen. Hetken on tässä istunut haltin autiotuvan portailla ja mietiskellyt haltin vallotusta. Tässä on reilu 3 tuntia auringonlaskuun. Ja mä tiedän, että siinä ajassa se ei mene mulla. Ja aika tsippi olo jotenkin. Katoin just kellosta 14,1 kilsaa ja oliko 420 metriä suunnilleen nousuun ja 22,500 askelta. Jotenkin se vanhan miehen kropassa tuntuu. Ja sitten tämähän on tää uusi tupa. Käydäs kattoo. Kun mietin sitä, että menkö kattoo vanhaa tupaa. Tää on kyllä aivan vimpan päälle. Siinä on näkymät sinne vanhan tuvan suuntaan ja järvelle. Ja punkkapaikkoja vaikka kuin paljon. Kamiina. Toinen ruokapöytä. Ja aivan luksuskeittiö. Ja puitakin valmiina. Mitäs vesitila? Jes, sitäkin on. Joo, niin mietin, että enpä mä nyt lähde vaihtamaan. Tää kelpaa mulle. Aivan vimpan päälle paikka. Oissan toivonut jotenkin hienompi tai muuta, mutta täällä mä pysyin. Ja otin tosta satelliittiviestimestä nuo säätiedot kiinni. Niin huomiselle näyttää pilvinen päivä koko päivä ja joskus ilta 7 alkaa sataa. Mutta kyllä mä silti jätän sen haltin vallotuksen huomiselle. Mä en halua ottaa mitään riskejä pimeässä kompuroin. Mulla on ihan surkea otsavalokin kaiken lisäksi yksin liikenteessä. Turvallisuus edellä. Aina niin mukava tunne, kun kylmä tupa alkaa lämpöleviä vähän. On saanut vaatteet kuivumaan ja ruuan tuohon nenän eteen. Tänään on, siellä on niin jauhelihaa, missä on sipuli ollut seassa ja kuivattu riisiä, puolikas lihaliemi ja
puoli pussia tuommoista tippurikastiketta. Maistuu aika hyvältä. Ja metukka, juusto, voi leipää ja kahvia tietty. Juu, tuli vaan mieleen, että se saattaa olla, että mä oon tällä kertaa nyt Käsivarren Lapin pohjoisimpana oleva ihminen. Täällä ei ollut ketään nyt. Ne viimeisetkin tuli pois aamupäivällä mua vastaan tuolla. Ei voi tietää. Vähän veikkaa, että näin on. Päivä 4 käynnistyi ja olo ei kyllä ihan niin virkeä yöunin jälkeen, mitä toivoisin. Aika väsynyt olo. Mutta niin on vähän väsynyt olo tää kelikin. Katsotaan. Ihan pikkasen ripsinyt jopa lunta. Ja tonne mun pitäisi lähteä. Sitä varten mä oon tänne tullut, että aika iso kynnys on jättää menemättä. Katsotaan, kun tuossa aamupala syöt. Lähtisikö toi usva yhtään pois? Tuolla ei meillä ole paljon enää yhtään mitään. Tuuli on jonkunmoinen. Se kyllä äkkiä vie tätä usvaa pois. Katsotaan taas tuonne etelään. Niin siellä näkyy kirkkaampaa. Mut täällä on kyllä aika tukossa. Se puhaltaa etelästä, että mulla on kyllä varovaisen toiveikas olo, että tää tästä paranee. Tässä sitä lähdettiin ottaa haltin huipun huiputusta. Siis se on tuolla. Ei näy mitään. Mutta katsotaan. Tuolla on pikkasen kirkkaampaa. Toi ihan ummessa just se missä on halti. Lunta taas äsken vähän ripsot tosta. Mä lähdin etelässä saa selkeämpää, mutta ei se auta. Se on pohjoiseen menossa. Ja mä lupasin itselleni, että jos alkaa tuntua liian pahalta, niin käännyn takas. Ei sinne ole pakko mennä. Mutta on se kyllä jonkunmoinen kynnys mulle. Mutta katsotaan hetki kerrallaan. Täällä Lapissa nämä säävaihtelut on kyllä mielenkiintoisia. Äsken tuli räntää tää lunta vaakasuoraan. Tää ei mennyt kuin 5 minuuttia, niin tuolla möllöttää tommonen. Niin kuin näkyy, niin tuolla on tunturiseinä, mutta vähän vaaleeksi mennyt. Näyttää kyllä ihan toteutettavissa olevalta hommalta tää mun huipussa. Korkeusmittari näyttää nyt tasan kilometriä. Halti on ulkomuistista 1412 metriä korkea. Ja turvallisuus edellä kun mennään, niin liittyy sitten tähän merkattuun reittiin. Ja näkyvyys vaihtelee tosi paljon. Tuo näkyy vielä se mökki, mistä mä lähdin. Tonne mä oon menossa, siellä ei näy oikein juuri mitään. Taas tonne suuntaan näkyy yllättävänkin kauas. Ja niin kuin vaihtelee ihan tosi nopeasti. Mutta ehkä tää merkattu reitti on tällä kertaa se turvallisin. Hauskoja ilmiöitä. Missä ei näy vettä. Ei tipan tippaa. Tää aika lorina tossa alla. Ukko vähän puuskuttaa. 1100 metriä tavoitettu. Ja mä oon tullut, oli vähän reilu 2 kilometriä tunnin verran. Nyt tuntuu, että nämä rinteet alkaa tästä jyrkkenee. Valkoista on jo ja oli jo jäätynyttä vettäkin tossa. Toivottavasti ei tule kovin liukkaaksi. Mutta varovasti askel askeleelta. On tää jotenkin hienoa. Nyt on 1200 metriä täys. Katsotaan 3 kilsaa tultu ja vajaa 1,5 tuntia. Reilu 200 metriä jäljellä korkeutta.
lumisade ja jäämäärä lisääntyy ja pikkasen tuulikin, mutta ei se meitä haittaa. Tuolta tultiin. Tassua toisen eteen. Nyt 1300 metriä saavutettu. Tunti 3,6 kilometriä on kävellyt ja tunti 50 minuuttia. Ei tarvitse yhtään kyllä huonommasta tulla tää keli. Niin kuin näkyy, niin täällä on lunta. Äsken tuli vielä aika hyvinkin, mutta onneksi se nyt loppu. Ei tässä muuta, mutta saa joka askeleen tarkkaan katsoa, ettei vaan liukastu tossa. En halua olla yksin täällä haltihuipulla jalka murtuneena. Mutta joo, tässä olisi reilu 100 metriä ylöspäin, mutta myös sitten enää jäljellä on myös jyrkin osuus. Mennään hissukseen. Kumma se tuolla näkyy, mennäänpä katsomaan. Tää vaan oikeesti alkaa olla aika liukkaita. On tässä vähän liukastelusta, kun on tämmöisiä irtolaisia kiviä vielä. Se on olla kyllä tosi varovainen. Joku on tommosen hauskan kivikasan tonne rakentanut, mikä on vielä maalattu yläosasta keltaisella. Mikä kumma. Yes. Katsotaan saaks mä pyyhittyä. Suomi 2040. Noniin. Ja Suomen lippukin. Vähän surullisen näköinen. Mut hei. Täällä ollaan. Joo. Jes, tänne ei viitti kyllä kovin kauas jäädä. Katsotaan mitä täällä lukee. Halti, 1324 metriä. Ja kävijäkirja, sieltä täytyy laittaa puumerkki. Mutta on kyllä aika hieno fiilis. Täytyy sanoa. Eikä muita turisteja. Ei. Onks täällä muita? Ei näy poroja eikä mitään. Voi tätä. Tässä voisi sananmukaisesti sanoa, että olen onneni kukkuloilla. Yes. Joo. Tuo alamäki on kans semmonen, se on tosi tarkkana, se voi olla vielä pahempi mennä. Mä jo melkein haistan tuolla tuvalla sen kahvin tuoksun, minkä mä kittelen. Se on luulla. Katsotaan, mitäs tänne muuten meni aikaa. Matka 3,73 kilsaa ja no 2 tuntia just. Näihin tunnelmiin. Jes, aika voittaja olla. Täytyy sanoa, että alaspäin on kyllä melkoisen liukasta. Täytyy olla tarkkana. Muutama kerran tassu liukastelu. Täytyy varata. Tosi varovasti. Jos ylös päästiin kunnialle, niin täytyy kyllä alaskin päästä. Selkeästi alkaa lumemäärä vähenee. 1180 korkeus. Mutta oli kyllä liukas tuolla jossain kohtaa. Sai kyllä todella katsoa minne astui. Silti mennessä pari kertaa liukastua. Pystyssä olla pysytty. Nyt mun mielestä alkaa loivempi osuus. Eiköhän tää tästä. Sumu on näköjään täällä alempanakin. Tuolla näkyy tuo järvi ja tuolla sumun keskellä ei ehkä tässä kuvassa näy, mutta silmä näkee, niin näkyy mökki. Eli tuo vasemmalla menee Puroma. Seuraan sitä vähän matkaa ja sitten lähden tänne oikealle. Vähän kuivattelee vaatteita ja lounastamaan. Noin. Tää on kyllä niin hieno tunne jotenkin, kun
Tän retken määränpää oli huiputtaa halti ja se on nyt tehty. Ja jotenkin mä tykkään tommosta, ettei johon semmonen auringonpaisteinen seisteinen keli. Että on jotain pientä haastetta. Täytyy vielä näyttää, kun tuolla on tuo haltimökki, niin tuo Takinmainen järvi tuolla, se on se Pitsusjärvi ja sen vasemmalla rannalla on se autiotupa, missä mä kävin eilen lounastamassa, niin sinne mä oon menossa tänään yöksi. On se silleen, että taas tuolla etelämässä melkein niin kuin aurinko paistelee tai paisteleekin jossain. Mutta täällä näkee jo synkempää. Alkaa noin yölliset lumet sulaa hiljalleen tuolta tunturireunalta. Jännä, tässä kun katsoo, ne ei yhtään voisi kuvitella millaista tuolla oli. Mutta tää on tätä Lapin luontoa. Tää näkee tämmönen sadepäivä. Tunturissa on lunta, täällä sitä on vettä, niin ei jotenkin paljon kiinnosta maisemiikaan katsella. Että otan lähinnä tuolta, tulee Pitsusjärvi esille ja sinne on joku 5,5-6 kilsaa ehkä siihen tuvalle, mihinkä mä menen yöksi. Kunhan katselen polkuja ja muutenkin, mä oon tän polun jo nähnyt. Onneksi näin päin tää on alamäkeen. Jotenkin huomattavasti helpompi. Siinä on etuhalti, eli niin sanottu pikkuhalti. Niin kyllä on sitkeästi viime talviset lumet pysynyt. Ei varmaan sula pois ennen kuin tulee uudet. Ja mulla on joku 5 kilsaa jäljellä. Ei paha. Semmonen vuoden aika, että ilmeisesti mä oon taas tänään ollut Käsivarren Lapin pohjoisimpana oleva ihminen. Meinaan se kulkija, kun tuli illalla sinne haltin tuvalle, niin mä jäin nukkumaan sinne, kun mä lähdin sinne haltiin huiputtaa ja näin kun tuli haltirinnettä alas, niin hän oli matkalla tänne suuntaan ja se kaukana. Ja kuulemma tulee tänne Pitsusjärvelle, mihin minäkin yöksi. Ja tuvathan näkyy jo tossa. Tässä vähän yhteenvetoa tästä päivästä samalla, kun mä syön taas tämmöstä jauhelijamössöä. Tänään siinä on riisiä seassa. No joo. Eli tänään tuli 15 kilsaa ja nousuu 483 metriä. Se olikin hieno sieltä, kun lähti sieltä haltin tuvalta tänne Pitsusjärven tuvalle. Niin tämähän oli pelkkää alamäkeä. Joku 7-8 kilsaa. Joo. Kaikki hyvin. Ja kun olisi haltille mennyt illemmalla, niin olisi varmaan ollut parempi keli, mutta kun olisi ei oikein sopinut mun aikatauluihin. Huomenna on sitten, saisiko siitä kuvaa? Laitetaan sitä tuohon noin. Me ollaan Pitsusjärvellä, niin huomenna on tarkoitus Meekojärvelle kävellä. Ja siellä lounastaa. Ja sieltä sitten on Kuonjarjoelle yöksi. Tuosta tulee niinku joku 19 kilsaa. Ja sitten seuraavan päivänä on toinen mokoma, kun silloin olisi tarkoitus päästä autolle. Nyt tässä on niinku 2 päivää jäljellä vielä. Joo, ja nyt mä meinaan tosiaan täällä tuvassa nukkuu. Ihan kiva tupa. Mä oon täällä taas yksin. Patjat ja kaikki. Niin mikäs täällä on ihmisen ollessa? Kamiina lämmittää ja meillä on jo täällä 12 astetta. Hiljalla siitä. Täällä oli joku 4-5 kun tuli. Ei muuta kuin. Minä tässä ruokailen vähän ja vähän aikaa ihmettelee, että olen pehkuihin ajoissa ja koitetaan saada ajoissa päästä liikkeelle, kun pitkä matka huomenna. Päivä 5 on lähtenyt käymään. Mulla on pitkä päivä edessä. Menin 7 nukkumaan illalla ja heräsin aamu 6 ja nyt on 6:15. Mä oon jo liikkeellä. Tää on paras suoritus tähän mennessä. Mä se ottaa tätä aikaa lisää täältä alkupäästä päivää. Sateinen keli näyttää olevan niin kuin eilenkin. Tuonne johonkin mennään. 5 kilsaa on suunnilleen samaa polkuun, mitä mä tulin silloin toissapäivänä.
Siitä lähtien Kilpisjärvelle onkin sitten uutta reittiä mulle, eli kalottireittiä. No nyt alkaa mulle uudet polut taas. Tota polkua, mikä tähän yhtyy, ja tuolta poliisien majalta mä tulin 3 päivää sitten. Eli nyt sitten alkaa mulle uusi reitti. Se on mukavaa. Nyt on sen verran tullut alaspäin, että ensimmäisiä tunturikoivuja moneen päivään. Kyllähän se oli silta, mitä mä olin näkevinä tuolta. Tuossa joku teltalla puhui hiljaa. Eli tuolta poliisin majalta näkyy. Mä menen tosilla yliepinä pienen tauon. Sitten matka jatkuu tuonne. Hienoja paikkoja taas. Se kaveri, joka tuolla teltan luona näkyy, jos näkyy kuvassa, tuli mua vastaan ja sanoi, kertoi, että Saarijärvellä on aika porotokka ja siinä on ärhäköitä hirvaksia. Nostelee etujalkoja ja ärhentelee. Saa nähdä, miten niissä selvitään, jos ne on vielä siinä. Jotenkin varmasti. Täällä on ihan ruskaa jäljellä vielä. Ilmakin alkaa selkenee. Kohta saattaa kuoritakin pois. Mikäs tässä kulkiessa? Lossuajärvi autiotupi. Tuonne Tuville mä menen nauttimaan lounasta. Siinä se Lossuajärven tupa lopulta on. Täytyy sanoa, että viimeinen kilsa oli melkoista louhikkoa, että oli aika raskas. Ihan pahimpia paikkoihin yletty pätkä pitkospuuta onneksi. 11 kilsaa alkaa olla mittarissa. Ja päivä puolessa, että saa nähdä, mitä äijässä riittää virtaa. Tuolla mun reitillä näkyy poroja, toivottavasti ne ei ole äkäisiä. Mä en yhtään tykkää alkaa tappelee porojen kanssa. Kolistelin ja huutelin niille. Siirtyvät, ne oli just tässä mun polulla. Ei ollut näkyä ärhäkkää sorttia. Ruoan päälle ylämäki pistää puskuttaa. Näin ne kelit muuttuu. Oli pitkä ylämäki. Kiersin ton tunturin käytännössä. Ja mikä tässä nyt vähän lohduttaa, että musta tuntuu, että on korkein kohta ja sitten kaartuu tonne oikealle. Ja sitten alkaa pitkä alamäki. Mä oon tullut 15 kilsaa, että mulla on joku 6-7 jäljellä tänään. Poro pois, porot pois. Äläs tule sieltä yhtään. Mä menen tänne päin. No niin, tuolla 3 kilometrin päässä häämöttää. Tää luulisin, että se on se vaalea lumi, iso lumikohan niin oikein reuna alapuolella. Niin se erämökki, mihin mä olen menossa yöksi. Näyttää siltä, että mä ehkä jaksankin sinne. Se mikä näytti tonne kauas Kuornojoen autiotuvalta, niin onkin valtava siirtolohkari. Sinne tuvalle on vielä reilu puoli kilsaa. Eiköhän se näy ton töppyrän takaa heti. Näin se silmä valehtelee. Kauan odotettu Kuonjarjoen autiotupa. Tälleen kun on vähän nälkä pääsy ja vettä sataa, niin ihan mukava näkyy. Tää 21 kilsaa meikäläisillä aika paljon. Kurkataanpas sisälle.
varaustupa, nuutiotupa, päivää. Joo, iso tupa, eikä ketään. Tässä on kylmiä ovat. Kyllä. Mä mahdun tänne, vaikka vielä joku tulisikin. Vaelluspäivän viimeinen aamu. Mä olin kello 6.45 patikoimaan. Eilen oli sinänsä erikoinen se ilta. Tulin siinä 4:15, kun tulin. Niin vähän ennen 5 vissiin tuli 2+1 miestä siihen tupaan. Se on 10 hengen tupa, ei siinä mitään. Ne alkoi lämmittää sitä aika rajusti. Tuli aika lämmin meikäläisellä. No, sitten oli jo ennen 7 illalla nukkumassa. Niin 9 aikaa tuli 4. En tiedä mitä kieltä puhuvat. Ne näytti olevan koko ilta meinaa sato kovin. Olivat kovin märissään ja kylmissään. Ne alkoi mättää puuta sinne ja tunnin verran ne härväsivät siellä. Tuo oli kuin sauna toi tupa. Katoin aamulla kun heräsin, vaikka ei ollut tuli enää siellä, niin 2 näytti. Silläkin halusin lähteä niin aikaisin tuolta pois kuin ikinä. Saavat jäädä härväämään sinne. Mutta tässä mennään. Reilu 20 eessä ja sinne Kilpisjärven luontokeskuksen parkkipaikalle ja Saarijärven tupa olisi ensimmäinen kohde, missä voisi lounaan nauttia. Ja kun on näin aikana aamu, niin varhaisen lounaan. Kuulemma poroja on aika paljon edessä. Sitten näkemään pitää, että onko kiukkusia vai ei. Mutta nyt ei saada, tuulee kyllä aika paljon, mutta se ei haittaa. Siitä hauska reissu, että kertaakaan ei tarvinnut näistä puroylityksissä ottaa noita vaelluskenkiä pois, eikä ole jalat kastunut. Ja näitä on ollut meillä aika paljon. Ja tosta mä just tulin taas yli kuivin jaloin. Eli aina löytynyt paikka, ettei ole yli nilkkaasti ollut vettä. Ja matka jatkuu tuonne. Mä oon miettinyt, että pitäisikö täältä viedä kivimuistoksi. Mä en sitten vie, mutta tää oli jotenkin kyllä niin hieno. Se oli tuossa polulla. Toi puoli oli likainen. Mutta täällä on niin montaa kivilajia, niin kuin tässäkin jo yhdessä kivessä. Katsoin, tuolta pyöryy sen näköistä pilveä, että kohta tulee kyllä lunta tai rakeita tai vettä tai jotain. Tuolta päin just tuulee. Laitoin vuorivaatteet päälle. Nyt mielenkiinnolla odotellaan, että tuleeko sieltä jotain alas. Aika sateisen näköistä on ensimmäinenkin. Ei se myräkkä tullut aika vielä päällä tuulia. Reilu 5 kilsaa on tullut. Hienot maisemat taas. Tuolla järven vasemassa täällä etureunassa näkyy Saarijärven tupa. Me olemme menossa pelkkää alamäkeen. Hienon näköinen paikka tämäkin. Eikä sitä kuuluisaa porotokkaa näkynyt. Tossa oli 50 metriä sitten takana päin niin muutama irtoporo. Ei ne musta välittänyt. Ovet on naulattu kiinni molemmista. Niin ilmeisesti toi tarkoittaa nyt sitten, että tuolla on tommosia uudempia, että ne on käytössä. Käydään nyt kattoo vielä mitä täällä lukee. Kilpisjärvi 12. Tupa suljettu. Aha. Joo, kai mä menen tonne uusille sitten. Joo. Joo, tosiaan noi uudet mökit oli nykyään käytössä. Olipa aivan vimpan päällä. Se on viimeisintä metsähallituksen designia. Siellä oli 3 mukavaa nuorta miestä, minkä kanssa vähän aikaa jutusteli. Nyt on matka jatkunut. Kilpisjärvi on jossain tuolla. Tästä on joku
11 kilsaa. Siellä on 2 ihan valkoista poroa. Jotenkin hienon näköisiä. Katsotaan mitä ne tuumaa. Ja hahmon polulla on suoraan 2 poroa. Pois pois! Pois pois! Ehkä mä kierrän sen täältä. Pois pois! Se on vähän sen näköinen. Kattelee mua sillä silmällä. Aha. Pieni istahdustauko kivellä. Mä oon nyt Norjan puolella. Tuollahan näkyy ne mökit edelleen. Tuolta mä tulin ja se raja menee jossain tosta järven tosta noin. Ja sitten toinen raja taitaa olla tuon Takimaisjärven siellä. Ja tämmösen, näytääpäs kartasta. Eli tuun tuolta noin, raja menee tolleesti. Aina voi vähän naapurin puolelta, vajaa 2 kilsaa. Mulla on joku 9 kilsaa jäljellä. Ehkä mä jaksan. Tullaan takas Suomen puolelle. Ulkomailla tuli käytyä. Näyttää siltä, että mä jaksoin autolle, tai jaksankin. Tossa on saana. Kilpisjärvi, aivan upean näköistä. Täytyy sanoa, että on kyllä aika ylpeä itsestäni. Joskus saa olla. Hieno reissu kaiken kaikkiaan. Mä laitan vähän koostetta näistä päivistä, paljon tuli kilsoja, nousuja, laskuja ja niin poispäin vielä. Kyllä tällä puheella voi jo suositella tämmöistä reissua. Aika raskasta oli, mutta kyllä palkitseva. Ja hienoa oli, että pari eka päivää ei ollut mitään merkittyjä reittejä. Siellä jopa tarvii kompassia. Loppumatku meni sitten kartan kanssa. Oli kyllä hieno, ylhää maisemaa. Tää on aina tää hetki jotenkin. Tämä hetki juurikin, tämä näytän juurikin. Niin. Siinä on mun uskollinen sotaratsuni. Näin. Selvittiin reissusta. Vielä jos löytyy autoa vain, niin kaikki hyvin. Yes.